Meillä jokaisella on omanlaisia unelmia. Haluamme olla rakentamassa ja luomassa uutta. Mutta mitä jos toisen romu voisikin olla toisen arja? Jo vuodesta 1966 vakuutusyhtiöiden omistama autovahinkokeskus on ollut alansa edelläkävijä. Nyt autovahinkokeskus on osa maailman suurinta online-ajoneuvohuutokauppaa Copartia, ja meidät tunnetaan nykyään nimellä Copart Suomi. Me olemme vaurioajoneuvoihin erikoistunut palveluntarjoaja. Myymme vakuutusyhtiöiden, autoliikkeiden, yksityisasiakkaiden sekä muiden toimeksiantajien ajoneuvoja huutokauppamme kautta jäsenillemme. Jäseniemme ovat jo tuhannet yksityisasiakkaat sekä yritykset ympäri maailmaa. Lisäksi tarjoamme vaurioajoneuvoihin liittyviä palveluita vakuutusyhtiöille sekä heidän asiakkailleen. Me olemme vaurioajoneuvojen erikoisosaaja. Kansainvälisenä ja nykyaikaisena toimijana reagoimme nopeasti muutoksiin, toimimme tämän päivän vaatimusten mukaisesti sekä pidämme asiakkaan keskiössä alusta loppuun saakka. Kaiken on edettävä helposti ja luotettavasti. On osattava vastata huutoon. Lanseerasimme nykyaikaisen, kansainvälisesti toimivan huutokauppa-alustan vaurioajoneuvojen ostamiseen, mitä ei ole Suomessa ennen nähty. Me vastaamme huutoon. Uusi aikakausi voi alkaa. Toisen romusta syntyy toisen aarre ja uusi elämä. Rakennamme uusia unelmia ja olemme näyttämässä tietä muille. Me olemme se, joka mahdollistaa unelmat todeksi.